Suomi pysähtyy ensi viikolla, kun liitot järjestävät laajoja lakkoja. Nuo lakot vaikuttavat todennäköisesti sinunkin arkeesi. Ne vaikuttavat kauppoihin, ne vaikuttavat päiväkoteihin, ne vaikuttavat liikenteeseen, ne vaikuttavat yrityksiin. Ja nyt paikalla Suomen yrittäjien toimitusjohtaja Mikael Pentikäinen ja Teollisuusliiton varapuheenjohtaja Turja Lehtonen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Turja, Teollisuusliiton liiton lakkojen piirissä on noin 60 000 ihmistä. Se on tosi iso määrä ihmisiä. Niin lähdetään tähän alkuun ihan rautalangasta. Mitä te noilla lakoilla tavoittelette? No me tavoitellaan ensiksi tämän, tämän, tämän maan hallituksen tekemään työelämän muutospakettiin niin neuvottelupöytään pääsyä. Tämä on ehkä meille niin kuin se suurin, suurin tavoite, koska me nähdään, että tällä hetkellä siellä ollaan tekemässä sellaisia mekaluokan työelämään liittyviä muutoksia, joissa prosesseissa me halutaan olla mukana. Mm. Niin mekaluokan muutoksia ja neuvottelupöytään pääsyä vaativat. Kuulostako kohtuulliselta? kuulostaa vähän hämmästyttävältä, koska... Mikä siinä hämmästyttää? No siinä ensinnäkin hämmästyttää se, että näitä asioita valmistellaan työryhmissä, joissa on niin työnantajan kuin turjan edustaman palkansaajaliikkeen edustus erittäin hyvin niin kuin mukana. Ja jokaista hallitusohjelmassa olevaa asiaa valmistellaan omassa työryhmässä. Ja siellä työryhmässä tietysti niin kuin mietitään sitä, että millä tavalla se hallitusohjelman kirjaus on sitten niin kuin muutettavaksi, muutettava niin kuin hyväksi lainsäädännöksi se tietysti vaatii eri tahojen kuulemista ja, ja siellä työryhmätyöskentelyssä kaikilla meillä on mahdollisuus sitten esittää näkemyksiämme siitä, siitä asiasta ja, ja sitten aikanaan hallitus sen niin kuin valmistelun pohjalta tekee esityksen eduskunnalle, joka Suomessa lait päättää. Et tässähän niin kuin Hakaniemi haluaa, että olisi joku tämmöinen niin kuin valtava iso iso pöytä, jonka äärellä olisi niin kuin kaikki nämä asiat. Ja sitten sitä kautta pystyttäisiin sitten torjumaan näitä kansainvälisessä vertailussa erittäin maltillisia uudistuksia. Että kyllä oma näkemys on se, että tämmöiseen työtaistelurevohkaan, mitä tässä nyt valmistellaan, niin siihen ei ole mitään syytä. Mm. Niin Mikael Pentikäinen sanoi, että teitä kyllä kuullaan ja siellä työryhmissä istutte. Niin mitä vastaat? Mä sanoisin näin, että on olemassa kolmikantatyöryhmiä, on olemassa erilaisia prosesseja, kuuleminen ja neuvottelu – Ylipäätään asioista on kaksi eri asiaa. Se, että näissä pöydissä on erilaisia kolmekanta keskusteluja käynnissä, mutta tilanne on se, että kun siellä on 2.1-tilanne, jossa hallitusohjelma on Pentikäisen ja kavereidensa kirjoittama, ja sitten siihen hallitusohjelmaan niin kuin se on laitettu näin, ja sitten kun me tuomme sinne erilaisia näkemyksiä, niin en ole vielä yhtään sellaista tilannetta kuullut, että siellä joku asia olisi kaikunut johonkin suuntaan niistä muutoksista, joita me olemme sinne kokeilleet tuoda esille. Mm. Olen tainnut moneen yhteyteen sanoa sen, että me emme hae mitään veto-oikeutta tässä. Meillä ei ole veto-oikeutta. Eduskunta päättää, millaisia lakeja meillä tulee, mutta me ollaan yksi osapuoli näitä, kuin näitä lakeja kaiken kaikkiaan ylipäätään tehdään. Me ollaan yksi osapuoli, joka niistä yleensä on ollut neuvottelemassa. Ja nyt tämä osapuoli on kokonaisuudessaan neuvotteluprosessista unohdettu. Me ei olla hakemassa mitään mekalomaanista juttua. Me ollaan hakemassa prosessia, jossa me päästään näistä, päästään näistä asioista keskustelemaan. Ei haeta veto ei haeta kumomisoikeutta, ei kiistetä eduskunnan valtaa tässä asiassa. Mm. Hallitus aikoo kuitenkin esimerkiksi helpottaa työntekijöiden irtisanomisia ja määräaikaisuuksia ja paikallista sopimista ja rajoittaa myös lakko oikeutta, niin ymmärrätkö sinä työntekijöiden huolen? Ymmärrän tietenkin ja ymmärrän sen huolen varsinkin sitä kautta, että näistä uudistuksista on niin pyritty luomaan poliittisista syistä niin kuin huomattavasti dramaattisempia kuin ne oikeasti ovat. Muun muassa Turja edustama taho on puhunut 3-5 euron... euron tuntipalkoista ja muita, joita mukamas tämä uusi järjestelmä tuo. Ja se on ihan, ihan niin kuin höpö, höpöpuhetta, että tässä niin kuin luodaan, luodaan, sellainen vaikutelma, että hallitus olisi tekemässä jotain niin kuin paljon dramaattisempaa kuin hallitus on tekemässä. Ja tähän kun Turja Lehtonen sanoi, että tämä hallitusohjelma on niin kuin kirjoitettu elinkeinoelämän järjestöissä, siellä on kyllä varmasti paljon niitä asioita, mitä me olemme esittäneet, mutta kyllä tämä hallitusohjelma on syntynyt säätytalolla useita viikkoja kestävän neuvotteluprosessin tuloksena. Ja tässä on hyvä niin kuin muistaa se perimmäinen syy, minkä takia me tarvitaan näitä työmarkkina-uudistuksia. Se on se, että meidän julkinen talous on todella huonossa kunnossa. Se on vielä huonommassa kunnossa kuin se oli silloin, kun säätytalolla arvioitiin, niin kuin tässä talouspolitiikan arviointineuvoston talouspolitiikan arviointineuvostokin eilen, eilen kertoi. Ja Se, että me saadaan meidän julkinen talous kuntoon, niin se edellyttää välttämättä sitä, että meidän työllisyysaste paranee. Ja nämä toimenpiteet ja niiden kokonaisuus, niiden tavoite on saada enemmän suomalaisia töihin. Ja se on meidän julkisen talouden terveydyttämisen kannalta aivan välttämätöntä. Kun olen katsonut tätä Hakaniemen hyökkäystä hallitusta vastaan, jossa on tietysti sekä tämä valtapoliittinen puoli että puoluepoliittinen puoli, niin siinä on mie mielenkiintoista se, että mä en ole kuullut tähän päivään mennessä yhtään käytännön ehdotusta, joka parantaisi Suomessa työllisyyttä. Mä on kyllä kuullut niin kuin joka päivä tämän, että pitää päästä tämmöiseen pöytään, johon kootaan kaikki asiat, jotta voidaan uudistukset torjua, mutta yhtään sellaista käytännön esitystä, joka parantaisi työllisyyttä, en ole kuullut. Niin, tätä teistä on kritisoitu, että teiltä ei tule mitään vaihtoehtoja sitten, kun taloustilanne on tietysti mikä on, ja jollain tavalla nyt täytyy uusiutua, niin mikä se AY-liikkeen vaihtoehto sitten on? Mä lähden nyt liikkeelle siitä, että kun tässä niin kun Elinkeinoelämä ja erityisesti Mikael Pentikäinen ja he yrittävät tässä esittää, että tämä syttyi säätötalolla ja niin edespäin. Te olette itse sanonut julkisuudessa, te, EK, kauppakamari, että te saitte juuri sellaisen hallitusohjelman kun te halusitte. Tuli vähän päällekin, mitä ei edes haluttu ja niin edespäin. Mutta ja niinhän se on. Eihän sitä kannata niin kuin millään tavalla niin kuin kokonaisuudessaan kiistää. Mitä tulee tähän sitten niin kuin meidän tilanteeseen näiden lakimuutosten osalta? niin en tähän päivään mennessä nähnyt vielä yhtään sellaista vaikutusta, mitä niin olisi kansantalouteen. Siellä on esimerkiksi tähän lakko-oikeuteen on todettu valtiovarainministeriön laskennassa, että sillä voi olla 10 miljoonan, huom, voi olla 10 miljoonan euron vaikutus kokonaisuudessaan niin kuin näissä, näissä kuvioissa, jos niitä lakkoja sattuu olemaan ja jos semmoinen työtaistelutilanne kaiken kaikkiaan syntyy. Paikallisen sopimisen lisäämisellä ei ole kustannusvaikutusta laskettu, irtisanomissuojan heikentämisellä ei ole kustannusvaikutusta. Tällä lakko on laskettu tämä 10 miljoonaa ja niin edespäin. Eli tässä on kysymys puhtaasti ideologisesta hyökkäyksestä suomalaista ammattilaisista kohtaa. Mikä olet itse todennut länsiväylässä aikanaan, että kun valittiin toimitusjohtajaksi, että käynnistät 30-vuotisen sodan <coughs> suomalaisen ammattilaisliikkeen kanssa. Nyt ei ole vielä 30 vuotta käyty, nyt haluaa vasta ensi taipaleella. Ja, ja tota, niin tähän mennessä. Mitä tulee sitten näihin, että onko me tehty esityksiä Istun itse SAK hallituksessa, jossa sitten kaksi kappaletta, ainakin näitä neuvottelijoita viimeksi maanantaina kävi läpi niitä meidän esityksiä, joita me ollaan sinne tuotu. Me on jokaisessa työryhmässä tuotu vaihtoehtoesitys. Me ollaan joka ikiseen kohtaan tehty erilaisia kompromissiehdotuksia ja näkökulmaehdotuksia niin paikalliseen sopimiseen, niin vientimalliin – Ää, kun, kun sitten myöskin tota, niin, tähän, tähän työtaisteluoikeuteen ja niin edespäin. Et se, että meiltä ei olisi tullut vaihtoehtoja tai muuta vastaavaa, ei pidä <coughs> paikkaansa. Se, että onko näiden vaihtoehtojen kanssa käyty julkista debattia, niin ei varmaan ole. Mutta kaikkiin niihin kolmikantapöytiin ja niihin neuvottelupöytiin nämä asiat on viety. Ja tämän myös tietää Arto Satonen, joka varsin hyvin on näistäkin perillä. Joo. <coughs> varmasti vaihtoehtoja on, mutta sellaisia vaihtoehtoja, jotka parantaisivat työllisyyttä, niin vastaavalla tavalla kuin esitykset sellaisia, sellaisia ei ole ollut. Että tässä niin kuin musta täytyy katsoa tätä uudistuspakettia niin kuin kokonaisuutena ja itse, ja, ja tämä on tietysti hyvä keskustelu siitä, että mikä näiden työllisyysvaikutus ja vaikutus julkiseen talouteen on. Ja itse olen todennut sen, että sitä varten meillä on virkakunta ja tutkimuslaitokset, että he sitten tekevät näitä omia arvioita ja varmasti elinkeinoelämän järjestöissäkin pyritään miettimään, että mikä se työllisyysvaikutus on. Mutta me tiedämme sen, koska käydään jatkuvaa keskustelua työnantajayrittäjien kanssa, että mitkä on ne asiat, jotka voisivat saada suomalaisen työnantajayrittäjän työllistämään enemmän ja investoimaan enemmän. Tällä hetkellä me ollaan tilanteessa, että suomalainen työnantajayrittäjä kokee suomalaisen ammattiyysliikkeen toiminnan suurimpana investointijarruna. Ja mun mielestä se on niin kuin järkyttävä tilanne, mihin ammattiusliike on toimillaan tämän maan ajanut. Et suomalainen yrittäjä, pk-yrittäjä, jonka investointeja tämä kansakunta niin kuin todella paljon kaipaa, ja kaikkein eniten suomalainen duunari, koska niillä investoinneilla turvataan sen yrityksen tulevaisuutta ja kilpailukykyä, niin he eivät uskalla investoida Suomeen tai eivät halua investoida Suomeen sen takia, että meidän oma ammattiusliike saha sitä oksaa, jolla suomalainen duunari istuu. Et ei tässä ole, ole niin kuin kauheasti järkeä. Niin. Sanoisin näihin tota, niin teidän kyselyihin, kaikki kunnioitus teidän yrittäjiä ja teidän jäseniä kohtaan, arvostan heitä todella paljon, koska he työllistävät niitä ihmisiä, jotka sitten liittyvät meille jäseniksi ja on meidän jäsenenä ja niin edespäin. Mutta on selvää, jos mä teen yksin yrittäjälle kyselykaavakkeen, jossa, tota, joita te edustatte noin 8 prosenttisesti, ja siinä on vaihtoehtona, että mitkä on suurimmat ongelmat. Ja sitten siellä on, että AY-liike, AY-liike, AY-liike tai sitten joku muu. Niin vaihtoehto on se, että laitetaan se AY-liike. Mä, mä tota, niin en oikeasti niin kuin tällaista tutkimusta, jossa niin kuin vaihtoehdot on rajattu sillä tavalla, että et oikeastaan pysty muuta kuin laittamaan. Ja se kodostaa sitä ideologista näkökulmaa, jonka julistit aikanaan Länsiväylässä, jota te tässä niin kuin erityisesti käytte. Sitten puhutaan julkisesta taloudesta. Ollaan varmaan samaa mieltä siitä, että julkisessa taloudessa on tällä hetkellä ongelmia. Se liittyy erityisesti kuntatalouteen, valtiontalouteen, sitten näihin perustettuihin hyvinvointialueihin ja niin edespäin. Siitä meillä ei varmaan ole niin kuin erilaista näkemystä, mutta pystytäänkö sitä korjaamaan sillä, että yksityisen sektorin <coughs> erilaisiin toimiin tehdään niin kuin muutoksia ja vaikeuksia. Ja sitten mä haluan sen verran palata tähän kolmen euroa ja neljä euron juttuun, jotka laajasti te kiistitte – No mä olen nyt sitten hakenut aluehallintovirastosta ää, näitä, tota, näitä rikkomuksia kohtuullisen kasaan. Ja ne on mun pöydällä ja mä tänään lähetin ne Hesarille. Ja Hesari tekee sitä jonkin asti sen jutun. Niin 4.70, 5.20, 5.80 tunnissa pitää tehdä 10 tuntia päivässä, sisältää päivärahat. Ja jokainen näistä työskentelee täällä Suomessa. Miten se liittyy tähän Se liittyy se esitykseen. liittyy nimenomaan tähän paikalliseen sopimiseen vapauttamiseen. Niin kuin hyvin tiedät, että meidän työehtosopimus Teknossa mahdollistaa 70 asiasta paikallisesti toisin sopimisen. Eli onko nämä palkkatasot, mitä kerrot teknologiateollisuuden sopimuksen, niin kuin sopimuksen puitteissa paikallisesti oikein sovittuja, vai onko ne sopimusten vastaista rikollista toimintaa? Tämä on mielenkiintoista, että, että tuota, niin nyt kaikkien vuosien jälkeen Suomen yrittäjät on kiinnostunut alipalkkauksesta. Mä en ole koskaan vielä nähnyt teidän tuomitsevan yhtään teidän omaa jäsenyritystä tänne, kun ne harrastaa alipalkkausta ulkomailta tulevilla tänne. Te olette jo kertaankaan yrittänyt muuttaa lainsäädäntöä siihen, että olisi tullut veronumero jonnekin. Te olette jo koskaan puuttunut tähän kriminaalitoimintaan, joka täällä on. Nyt sitten, kun te kysytte, että onko tämä mahdollista ja onko tämä mahdollista, me tiedetään se, että tuntipalkkojen osalta ei. Mutta, mutta joo. joo tämä on mielenkiintoinen asia. Mä ensiksi korjaan nyt pari näistä. Kivisti, koska joo, pari näistä Turjan vääristä, vääristä väitteistä tässä. No, ne ei Ensinnäkin meidän jäsenkunnasta vähän yli puolet, noin 56 prosenttia yksi yrittäjiä. Nämä kyselyt, joihin me viitataan, ne tehdään myös työnantajayrittäjille ja myös muille pk-yrittäjille kuin Suomen yrittäjän jäsenille. Ja näitä vaihtoehtoja näistä investointia lisäävistä ja jarruttavista tekijöistä on siinä kyselyssä noin 20, eikä, eikä näin niin kuin Turja, Turja tässä tota selitti, että se, se ei aivan, aivan pidä paikkansa, Mutta tämä, miksi, tai mitä pitäisi tehdä, että, että me saataisiin tämmöiset alipalkkaustilanteet pois, niin yksi asia, mitä me on pitkään esitetty, on lakiperusteinen minimipalkka. Että me tarvitaan niin kuin selkeät pelisäännöt siihen, ja nämä väärinkäytökset, mitä en yhtään epäile, että Turja on niitä aluehallintovirastosta löytänyt, niin ne tapahtuu meidän nykyisen, meidän nykyisen lainsäädännön oloissa, ei tilanteessa, jota nyt hallitus on tuomassa, vaan tällä hetkellä. Että, tällä, että näitä löytyy, niin nämä on erittäin huono niin argumentti vastustaa. Ei, sitä, ne mitä ole. Ei, mä, on pakko nyt tähän sanoa. Niin, se. on pakko <hys> sanoa tähän, että kysymys on nimenomaan siitä, että me päästään tällä hetkellä niihin kiinni. Juuri näin, niin kuin Mikael totesi tuossa niihin päästään kiinni, ne on laittomia ja niin edespäin, me päästään niihin kiinni. Aluehallintavirasto pääsee kiinni niihin, meidän yhdyshenkilöt, luottamusmiehet pääsee näihin asioihin kiinni, mutta kun se paikallinen sopiminen vapautetaan niin, että se voidaan siellä lähtömaassa sopia jo ylityökorvaukset yhteen käsitteeseen, työlyhennyskorvaukset pois, lomakorvaukset, työaikakysymykset, niin sen jälkeen me ei päästä niihin enää. Ette välttämättä pääse tällä hetkellä ei, tapahtuvaan puhuta, puhuta rikolliseen näistä... toimintaan kiinni nytkään. Paremmin Lako... päästään nyt kuin tulevaisuudessa, kun ei ole enää avaimia, millä, millä niihin käydä kiinni. Puhutaan nyt näistä lakoista. EK arvioi perjantain tiedoilla, että nämä lakot tulee maksaa 270 miljoonaa euroa BKT-menetyksinä osallistuu nyt sitten jo satoja tuhansia suomalaisia työntekijöitä, niin tuota, Turja, minkälaisia vaikutuksia näillä lakoilla tulee olemaan teollisuuteen, ja onko tämä niinku, kohtuutonta haittaa suhteessa hyötyyn? No jos mä kuuntelen, mitä elinkeinojärjestöt on sanonut, tai mitä on sanonut tuota, valtiovarainministeri Purra, niin ne on sanonut, että ei tunnu missään, antaa tulla vaan. Ja, ja siinä mielessä tietysti tämä elinkeinoelämän ja valtiovallan niin kun, ö, Ikään kuin tämmöinen, en nyt sano suoraan asti, huuto näiden kustannusten perään on mielenkiintoista, kun samaan aikaan sanotaan, että ei ole mitään väliä antaa tulla. Selvää on se, että näillä tulee olemaan taloudellisia merkityksiä. Nämä tulee tekemään hallaa meidän kokonaisuudessaan meidän vienille, meidän tota, niin, vienin tuotolle ja niin edespäin. Mm. Mutta se on sellainen juttu, että kun työntekijöillä ei ole kuin yksi mahdollisuus osoittaa mieltään, se on työtaistelutoimi. Ja tämä työtaistelutoimi, joka meillä on käynnissä, on meidän palkansaajien, voisiko sanoa, tietynlainen hätähuuto. Ja kiistän kokonaan sen, että kysymyksessä on Hakaniemi. Näissä työtaisteluissa on mukana SAK, STTK ja Akava. Ja nämä ei ole todellakaan pelkästään SAK-laisten liittojen toimia. Toki SAK-laisten liittojen toimet näkyvät voimakkaimmin johtuen tietysti siitä, että näiden liittojen järjestäytyneet henkilöt koko lailla pyörittää Suomea. Kyllä, mielenosoituksen osallistuu myös Akavan liittoja, jotka siis järjestää ulos Marsseja tuossa kuudes, kuudes päivä. Niin tuota, tässä on siis todella paljon eri liittoja mukana, niin voidaanko puhua jo yleislakosta? No en nyt puhuisi yle yleislakosta, että enemmän tämmöisestä tavallaan lak lakkoaalosta, mutta se ei nyt ehkä ei ole niin olennaista, että miksi tätä, tätä hommaa kutsuu. Että kyllä tämä lakko Operaatio aiheuttaa huomattavia vahinkoja. Se aiheuttaa huomattavaa haittaa monen niin kuin tavallisen palkansaajan elämään ja arkeen, jos lapsi ei pääse päiväkotiin tai, tai työntekijä ei pääse, pääse töihin tai, tai muita, muita ongelmia tulee. Se aiheuttaa vahinkoa tietysti monelle yritykselle, joiden pitäisi maksaa tällä hetkellä, kun Suomi on taantumassa hyvin vaikeassa tilanteessa niin kuin näille työntekijöille palkkoja. Että kyllä tämä on hyvä esimerkki siitä, että miten, miten saadaan omaa oksaa. Ja muistutan siitä, että kenenkään ei tarvitse osallistua näihin lakkoihin. Suomessa on lakko-oikeus, mutta meillä ei ole lakkovelvollisuutta, että jokainen työntekijä voi olla osallistumatta tähän työtaisteluun ja tehdä hommia niin kuin, niin kuin ennenkin ja sillä tavalla rakentaa tätä maata. Teollisuusliiton lakkotoimipaikkojen listalta löytyy Tämmöisiä ammuksia va va valmistamia tehtaita ja asevalmistajia ja nyt on sitten myös pohdittu sitä, että voiko näillä teidän lakoilla olla vaikutusta jopa Ukrainaan vietävään apuun, niin mitä Turja vastaa? No näillä ei ole tämän Ukrainaan tai meidän puolustuskyvyn näkökulmasta minkä asteista vaikutusta, sen on todennut puolustusministeriö, sen on tuonut, tuonut tuota, esille tämä yritys itse. Meillä on varmaan lähes kahden vuoden ammusvarasto. Nämä ammukset ei lähde suoraan täältä ammon tehtaalta, vaan ne lähtee tota, niin välivarastoista ja niin edelleen. Ja haluan korostaa tätä muutenkin, että aina kun me lyhdymme työtaistelutoimiin, me teemme arvion sen yrityksen turvallisuuden, laitevahinkojen näkökulmasta, kansallisen turvallisuuden näkökulmasta ja henkilöturvallisuuden näkökulmasta. Ja me emme näitä koskaan meidän omilla toimillamme ole emmekä tule tulevaisuudessakaan uhkaamaan. Te ajatte alas myös Kokkola ja Porvoon Kilpilahen teollisuusalueet ja, ja tuota, mukaan lukien tuon nesteen öljyjalostaminen. Niin kuinka raskas prosessi tämmöinen alasajo on ja paljonko se tulee maksaa? No prosesteollisuudessa se on äärettömän iso ja hankala ja pitkäaikainen prosessi ja nyt näyttäisi siltä, että minkä asteista kustannusta me emme siitä saa johtuen siitä, että Neste on pörssiyhtiö, niin me emme tiedä minkä kaltaisia kustannushaittoja tai kaiken kaikkiaan tulee haittamaan. Me tiedämme sen, että äh, ainakin näiden ensimmäisen ja toisen päivän osalta jakelu tuolta on kokonaisuudessaan pysähdyksissä, myös Kilpilahden sataman ja niiden alueiden toiminta on kokonaisuudessaan pysähdyksissä, mutta uskon, että merkittäviä taloudellisiakin mm. haittoja tästä kaiken kaikkiaan syntyy tästä on ehkä hyvä todeta se, että käsittääkseni kilpilattia Kilpilahtia ei tulla ajamaan kokonaan alas, vaan, vaan osittain toimintoja suljetaan. Ja tässä mediakin voisi vähän harrastaa itsekritiikkiä se, että, että, tai arvioida kriittisesti sitä, mitä, mitä Hakaniemestä puhutaan. Että jos PAM ilmoittaa, että kaupat menee tai kaupoissa menee työntekijöitä lakkoon, niin se ei tarkoita sitä, että kaupat menee kiinni. Ei että mä olen ihan varma, että erittäin suuri osa, lähes kaikki suomalaiset kaupat ovat auki myös silloin, kun nämä työtaistelut on. Ja, ja, ja tota, voi olla joitakin, joitakin kauppoja, jotka menee kiinni, mutta ylivoimainen valtaosa on auki. Että ihan kaikkea niin kuin lakkopropagandaa, mitä, mitä tota, kerrotaan, niin ei kannata kirjaimellisesti uskoa. Tähän Kilpilahteen mä voisin sen verran todeta, että tämä on malliesimerkki siitä, jossa me olemme joutuneet tekemään sellaisia toimia, että jos me ajaisimme sen alas, jonka me pystymme tekemään, se ei ole siitä kiinni, vaan kysymys on siitä, että meillä on myös vastuu siitä, että siellä Kilpilahdessa joskus vielä tehdään ää, polttoaineita. Ja jos me ajettaisiin se alas tällä näissä sääolosuhteissa, sieltä ei tulisi ennen juhannusta yhtään litraa ulos, jolloin me olemme tehneet siellä sellaisia toimia, että sieltä ei lähde polttoainetta jakeluun, sinne ei synny polttoainetta, sieltä ei tule uutta polttoainetta ulos, vaan se prosessi hoidetaan niin, että tämä kaikki pystytään sitten palauttamaan myöskin jollakin aikatasolla normaaliksi. Elinkeinoministeri Ville Rydman syyttää AY-johtaja porsastelusta ja puhuu ää, Hakaniemen AY-mafiasta. Niin mitä ajattelet, Mikael, tämmöisestä retoriikasta? No pikku se on hanakkaa retoriikkaa ministerillä ja en nyt itse noin voimakkaasti käyttäisi. on joskus puhunut, puhunut ja puhun siitä joitakin vuosia sitten tilanteessa, jossa oli oikeuden päätös, jota ammatti, ammattiliitto silloin AKT kieltäytyi noudattamasta. Ja, ja, tota, ja kyllä mun mielestä niin kuin tämmöisessä oikeusvaltiossa kuin Suomi, niin pitäisi oikeuden päätöksiä noudattaa. Ja sittenhän se päätös, päätöstä muutettiin ja sen jälkeen en ole tätä mafia, mafiasanaa sanonut, vaikka, vaikka tiedän kyllä, että tämmöisiä niin kuin mafiamaisia otteita monet ammattiliitot osaa käyttää ja aika kovillakin otteilla painostaa sitten sekä yrityksiä että myöskin toisia työntekijöitä tekemään joidenkin haluamalla tavalla. Ja kyllä mä toivon, että tämä kaikki keskustelu myös johtaa siihen, että ammattiliitoissa, varsinkin joissakin ammattiliitoissa, meillä on kyllä hyvin erilaisia ammattiliittoja, osa toimii ihan sivistyneellä tavalla, niin käytäisiin tämmöistä niin kuin itse kriittistä pohdintaa siitä, että millä tavalla pitää niin kuin nykymaailmassa toimia. Että ei ammattiliitto saa, saa niin kuin toimia tavalla, jonka toiset kokee kiusantekona. M miltä se kuulostaa se Rydmanin kommentit teistä porsastelusta? No, ja öö. no mä sanoisin näin, että ö, nämä kommentit ei ole vastakommentin arvosia. Mä totesin ehkä tähän näin lyhykäisyydessään. Mitä tulee sitten näihin niin kuin meidän toimiin ja, ja niihin liittyviin asioihin, niin mä väittäisin kuitenkin niin kuin näin, että painostusta tapahtuu molemmin puolin. Siellä on henkilöitä, jotka haluaisivat osallistua työtaisteluun, heitä on käyty työnantajan puolesta uhkaamassa, meillä on siitä kirjallista dokumenttia, me olemme niihin nyt puuttumassa sitten jälkikäteen ja tekemässä niistä erilaista reklamaatioita, eli se, että, että tässä niin saataisiin tämmöinen kuva, että työnantaja on puhdas pulmunen kaikissa näissä tilanteissa, niin ihan yhtäläisellä painostustoimia on ylityökielon rikkomiseen, työtaistelujen rikkomiseen ja niin edelleen uhataan Irtisanomisilla uhataan tota, niin pistämällä toiseen vuoroon ja, ja niin edelleen, jotka tiedetään, että on sitten lastenhoidollisesti sellaisia, ettei kykene sitä vuoroa tekemään. Eli kyllä tätä uhkailua niin kuin siellä tapahtuu. En kiistä ollenkaan sitä, etteikö varmasti ole käynyt myös sillä tavalla, että meidänkin toimesta, niin, niin meidän edustajat ovat saattaneet sanoa, että nyt sun on mikko tai Maija on jäätävä tuota, työtaisteluun. En kiistä, etteikö tällaisia ole. Ja on oikeus kysyä, että onko joku jäämässä lakkoon. Kysyminen ja uhkaaminen on toinen asia. Nyt on, Nyt on paljon keskusteltu siitä, että onko nämä tämmöiset poliittiset lakot ylipäätänsä niin demokratian vastaisia vai kuuluvatko ne demokratiaan, niin mikä on Mikael sinun näkemyksesi tästä? No lakko-oikeushan kuuluu niin vapaaseen yhteiskuntaan ja itse näen niin, että lakko-oikeus on niin ennen kaikkea tavallaan tarkoitettu siihen työehtosopimus- tai työehtoneuvotteluun ja se on siihen kuuluva työkalu. No, Suomessa on erittäin salliva niin kuin poliittisiin lakkoihin liittyvä lainsäädäntö tällä hetkellä ja nyt sitten ollaan sitä kiristämässä, mutta ollaan kiristämässä huomattavasti vähemmän kuin monessa muussa Euroopan maassa. Niin Saksassa poliittiset lakot on, on kielletty kokonaan ja pidän tätä hallituksen uudistusta, niin kuin valmistelevaa, tai valmistelussa olevaa uudistusta askelena oikeaan suuntaan, mutta kyllä minusta voisi myös harkita sitä, että poliittiset lakot, lakot kienetään kokonaan. Se, että kuuluuko ne niin kuin kansanvaltaan, siis se on tapa osoittaa mieltä, mutta sitten voi pohtia, että kuuluuko ne tämmöiseen parlamentaariseen demokratiaan. Että meillä on eduskunta, ed, kansa valitsee eduskunnan eduskuntahallituksen ja, ja tota, meillä on tällä hetkellä hallitus, joka nauttii eduskunnan enemmistön luottamusta ja mm. sillä on mandaatti toteuttaa ohjelmaansa ja ää, niin kuin näillä poliittisilla lakoilla Pyritään estämään sitä, että hallitus toteuttaa tätä parlamentaarista demokratiaa Suomessa ja kyllä se musta on, on niin kuin asia, jota, josta, jota voi niin kuin miettiä, että onko se oikein. Niin Mikael Pentikäinen sanoi, että pitäisi nyt harkita poliittisten lakkojen kieltämistä kokonaan. Esimerkiksi Ruotsissahan se poliittisia lakkoja osaa tehdä tai yksi 2 tuntia ja meillä on nyt, niin kuin, nämä nyt, menee kolmeen päivään jo, niin miltä se kuulostaa, että ja mä sanoisin nyt ensiksi näin, kokonaan. että Saksan osasta ollaan koko lailla samaa mieltä, mutta kehottaisin tutustumaan tähän Ruotsin järjestelmään hieman enemmän. Siellä on ollut poliittisia lakkoja, jotka on pitempään. Siellä on ollut jos jonkinlaisia lakkoja, jotka ovat olleet pitempikestoisia kuin muutaman tunnin ja niin edespäin. Siellä on suosituksia siitä, mitä ne voi olla, mutta niitä ei ole siellä lailla kielletty. Tämä pitää niin kuin muistaa. Mitä no, kuulostaa, Mikael? Palaan, palaan tähän ehkä, että, että, että niin mielestäni on hyvä, että me ollaan miltei Mikaelin kanssa samaa mieltä siitä, että työehtoihin ja tämmöisiin liittyviä lakkoja pitää olla. Ja niistä tässä juuri nyt on kysymys. Kysymys on siitä, että maan hallitus on muuttamassa keskeistä työlainsäädäntöä sillä tavalla, jolla rajataan sopimusoikeutta, estetään toisin sopimista, ollaan vaikuttamassa kokonaisuudessaan keskeisiltä osin työelämän pelisääntöihin. Ja näihin tällä hetkellä meidän työtaistelutoimet myöskin keskittyy. Ja, ja, tota, ja minusta tässä on niin kuin hyvin niin kuin lähellä se, että me nimenomaan olemme näiden asioiden takia tässä työtaistelussa tällä hetkellä menossa. Ja, ja tuota, selvää on tietysti se, että ää, tässä niin kuin näiden asioiden osalta niin näen tietyllä tavalla, että tässä on alkusoitto käynnissä. Mä tietysti luotan vielä siihen, että tässä tapahtuu muutoksia tässä lainsäädäntöprosessissa. Ja tässä neuvotteluprosessissa päästään sellaiseen neuvottelutulokseen, että että tota, joku kompromissi jostakin mahdollisesti löytyy jollain aikataululla. Mutta selvää on se, että jos tämä nyt menee tästä näin, nämä kaikki asiat on syksyllä pöydässä, joka tarkoittaa sitä, että meillä on syksyllä joko samanlainen tai pahempi lakkoaalto tiedossa. Mm. Niin sanoit, että poliittisia lakkoja niiden kieltämistä voisi harkita kokonaan. Niin, mitä no, tarkoitat? Tämän? No tarkoitan sitä, että... että... Jos, jos vastustaa hallituksen politiikkaa, niin se pitäisi sitten tehdä, tehdä jotenkin muuten kuin lakkoilemalla. Mutta tässä on mielenkiintoinen kysymys, meillähän nyt, tai mielenkiintoinen asia tämä työrauha. että Meillähän nyt vallitsee työrauha tällä hetkellä. Työnantajayritykset ovat työehtosopimuksilla ostaneet itselleen työrauhan, mutta työrauhasta ei välitetä. Työrauha on Suomessa kuollut kirjain. Ja tämä tietysti herää, herättää sen niin keskustelun ja perustelun kysymyksen työnantajien parissa, että miksi Ostaa työrauha, jos sillä työrauhalla ei ole mitään väliä. Tulee hallitus, joka haluaa muuttaa lakeja ja pannaan sitten toiminta seis. Kyllä tämä niin osoittaa sen, että tämä nykyinen järjestelmä, järjestelmä ei toimi. Että kyllä tässä on niin syytä miettiä, että miten tätä kehitetään. En voi välttyä siltä ajatukselta, että olisiko Mikael diktatuuri parempi vaihtoehto kuin tämmöinen demokratia. No ei, Koska kyllä mä tämän... näen nyt sillä tavalla, että jos demokraattisia päätöksiä kohtaan ei voida olla toista mieltä. Jos niistä ei voida niin kuin protestoida, jos niistä ei voida tuoda näkemyksiänsä laajasti esiin, niin mä, mä tykkään, että meillä on tuossa idässä on kohtuullinen tämmöinen malli. Ja tästä kun mennään 60 vuotta taaksepäin, niin Saksassa oli kohtuullista tämmöinen malli. Ei ollut muita mielipiteitä kuin yksi mielipide, ja sen mukaan piti mennä. Itse en millään tavalla halua Suomen menevän siihen suuntaan. Totta kai saa osoittaa mieltä vapaassa yhteiskunnassa, mutta se... Sitten taas eduskunnan tehtävä on päättää se, että mitä, mitä lakeja tässä, miten lakeja viedään eteenpäin, minkälaisia lakeja tähän maan Kyllä, ja sitä ei kukaan tässä ole kiistänyt, se on heidän oikeutensa ja, ja Minusta on niin, myöskin hyvä, hyvä niin, tavallaan ymmärtää se, että kyllä hallitus, eihän hallitus voi niin, tämmöisen painostuksen alla myöskään, lähtee taipumaan. Että sehän, sehän, jos hallitus nyt rupee antamaan periksi, niin saisi antaa tästä, tästä tota, siihen päivään asti, kun onko se toiminta loppuu. Vai onko, niin se vai onko se viisauttava ja onko se lampun syttymistä siitä, että pyritään säilyttämään sopimusyhteiskunta, pyritään säilyttämään suomalainen työelämä sellaisena, että siellä on jotain sopimuksia, ja ylipäätään on ihmisoikeuksia työpaikoilla. Hallituksen Mut, esitys ei millään tavalla tule lopettamaan tätä, suomalaisten sopimuksen. Nythän tämä näyttää on tämän tilanne ero. olevan täysin pattitilanteessa, että eihän tässä nyt pääse mihinkään, kun äh, hallitus on sanonut, että hallitus ei aio muuttaa mitään, ja te siellä la lakkoilette. Niin mistä, miten tässä nyt sitten no, päästään eteenpäin? No mun mielestä nämä asiat menee koko ajan eteenpäin. Et lähinnä pattitilanne on Hakaniemessä, että hallitus valmistelee näitä asioita suunnitelmansa mukaisesti näissä työryhmissä, niin kuin se on säätötalolla linjannu ja se on aivan oikein. Yksi asia kerrallaan valmistellaan, jokainen osapuoli pystyy kertomaan siellä valmistelussa oman kantansa, vaikuttamaan siihen, miten se laki ja sen perusteet kirjataan ja sitten eduskunnassa niitä lakiesityksiä käsitellään ja kaikki asianomaiset tahot varmasti pääsevät valiokuntakeskustelussa niin kuin kertomaan kantansa. Tämä on se tapa, millä parlamentaarinen demokratia toimii ja miten lakeja pitääkin valmistaa. M miten sä Turja uskot, että mihin nämä kaksipäiväiset lakot nyt sitten johtaa? Että mi mitä te saatte näillä aikaa? No mä uskon, että niillä on parikin vaikutusta. Yksi on se, että kansallinen keskustelu jatkuu näistä asioista, työpaikoilla keskustelu lavenee näistä asioista, ylipäätään tietoisuus niistä, mistä kaikista leikkauksista tässä kaiken kaikkiaan ja mistä heikennyksistä on kysymys, ja mä uskon, että se paljon laajenee. Toinen, mä uskon myöskin siihen, että kun nämä kaksi päivää on mennyt, ja, ja tuota, pääsääntöisesti yleensä erilaisilla toimilla on ollut vaikutuksia. Ja niin kuin me ollaan moneen kertaan todettu, jos näillä nyt sitten ei ole vaikutuksia, niin me menemme nousevin huudoin, joka tarkoittaa sitten, että sieltä tulee seuraava aalto ja seuraava ja seuraava te jatkamassa näitä, näitä lakkoja ja missä vaiheessa sitten? Meillä ei ole päätöksiä siitä, että jatkammeko näin, mutta selvää on se, että mikäli näillä ei ole sitä tulosta, jota tässä on lähdetty hakemaan, niin sitten tulee seuraava aalto. Miltä se kuulostaa? No, jos mietitään sitä, että mitä vaikutuksia näillä on ollut, niin Hallituksena näillä ei näytä olevan vaikutuksia. No sitten, mitä vaikutuksia näillä on niin kuin muuten politiikkaa, niin me nähdään nyt se, että hallituspuolueiden kannatus on kasvanut ja oppositiopuolueiden kannatus on laskenut. Me nä on aika näyttää, mikä vaikutus näillä on ammattiliikkeen sisäiseen elämään. Toki tämä on tuonut ammattiliittojohtajille toivottua ja haluttua näkyvyyttä ja näille asioille näkyvyyttä, niin kuin Turja sanoi. Mutta kyllä mä luulen, että, että jos tämä jatkuu näin, niin me tullaan myös näkemään sitä, että moni arvioi että haluanko kuulua näihin ammattiliittoihin, jotka tekevät tämmöistä työtä. Yrityksille näillä on tietysti niin kuin vahingollisia vaikutuksia, jotka riippuu siitä, millä tavalla ne toimenpiteet yrityksiin kohdistuu. Ja sitten, mikä on ehkä kaikkein isoin kysymys pitkällä aikavälillä, on se, että näillä on kielteisiä vaikutuksia siihen, millä tavalla – suomalaiset yritykset ja ulkomaiset yritykset investoivat Suomeen. Me ollaan tässä todella kaukana, todella takamatkalla. Me tarvit, meillä on huutava tarve investoille. Ja nämä on yksi hyvä tapa siirtää näitä investointeja meidän kilpailijamaihin. Ja se ei ainakaan palvele suomalaisen duunarin etua. Mä sanoisin tähän sillä tavalla, että <coughs> meillä on tällä viikolla, siis meillä oli hallituksen kokous ennen kuin mä tulin tänne, Meillä on tullut tuhat uutta jäsentä tällä viikolla. Viime viikolla tuli muistaakseni 800 ja edellisen viikolla joitakin satoja. Eli, eli tota, niin se, että, että meillä on joku jäsen katokäynnissä, niin sellaista ei ole. Toinen asia on se, että ö, me mitataan koko ajan tätä meidän jäsenistössä kolme ja puolen joka viikko lähestulkoon sitä, tai no, joka toinen, joka toinen viikko, millä tavalla meidän jäsenistö suhtautuu tähän. Edelleen yli 80 prosenttia on sitä mieltä, että lisää pökköä pesään, lisää vaatimuksia, lisää toimia ja niin edespäin. Helsingin Sanomat tutki 60 prosenttia kansasta tukee tätä, että me voidaan toimia näin, miten me ollaan tällä hetkellä toimimassa. Sitten mitä tulee näihin investointeihin, niin, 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 niin se, että ää, nämä muutokset, jotka tuolla nyt ikään kuin on, niin niille ei ole mitään merkitystä suomalaisen investointeen kanssa. Suomi on edelleen, meillä on, tota, niin, voi sanoa, tietyllä tavalla liberaalinen työlainsäädäntö. Meillä on mahdollisin, tai siis laajin mahdollisuus sopia toisin paikallisesti. Meillä on aivan äärettömän laajat sopimusmahdollisuudet omaava työaikalaki. Ja niin edelleen. Ja sitten mä sanon näihin lakeihin vielä sillä tavalla, kun on puhuttu monessa yhteydessä, että nämä on sieltä ja sieltä täältä kotosi. Meidän rikoslaki on vuodelta 1880 jotakin. Meidän työsopimuslain kokonaisuudistus on vuodelta 2001. Vuosilomalain uudistus 2005. Työaikalaki 2018. Että näitä lakeja on muutettu koko ajan tässä matkan varrella. Ja kun puhutaan siitä, että ne on mennyt vanhaksi ja niin edespäin, voi olla, joskus voi olla päivävanha lakikin on mennyt vanhaksi. Mutta todettakoon tämä, että tota, niin tämä haitari ja se, että nämä olisivat kaikki vanhanaikaisia ja kaikki jostakin niin ajalta paljon ennen meitä, ei pidä paikkaansa. Hyvä. Me lopetetaan tähän. Kiitos oikein paljon, herrat. Me jäämme odottelemaan noita ensi viikon ö, lakkoja ja mihinkä se kaikki sitten johtaakin. Mutta ensi viikolla on myös, myös tuota, tai sunnuntaina, on myös presidentinvaalien ensimmäinen kierros, että, että tuota nähdään sitten, että tuleeko toisen kierroksen jälkeen lisää lakkoja. Kiitos oikein paljon teille, herrat. Kiitoksia. Ja kiitos myös katsojille, me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka.